Joopa. Hyvä keli. Ois tänä ottaa polttoainetta mukaan. Perkele muusta. Joo. Tässä on tämmönen pölykky, mikä on jäätalavella ajaamatta kassan. Katsotaan, mitä minä sitä keksin tehdä. Pitähän minä sitä jottaattiin. Mutta mitä? Pitääkö pistää kaitakone kuvaamaan ja katsoa tulokset, mutta julkaisukelpoista. Jospa sitä jotta tulisi. Saksa IB:stä etiin tämmöstä ja ohjurikisko ja sieltä sitten löytyi tämä kisko, mutta siinä kalliimmassa versiossa olisi ollut säätömutterit näissä, että pystyy, vai oliko se näissä. Sopihan tuu itsekin tehtyä noin ja pitää tehdäkin. Niin sopi se heittää tämän suoraan, tämä kisko. Vähän mennäpänä opetellessa, mutta melkein pitäisi olla vielä yksi kiskopätkä tuohon lisseen. Olisi mulla tullut autossa, jos kehtoisin laittaa kahta. Kehtoinko vielä laittaa? Silloin mennään tuosta yli molemmin päin. Melkeinpä vois. En ruppe silleen tähtemättä keskilinja jääpä just siihen. Sieltä pistä otetaan vähän enemmän poikkeen kuin tuolta pistä, että se on tasapaksuna männä. Minä otan tämä niin sanottu amerikkalaisen tyyli. Eli männän pinnanmuotoisesti harjoitella. Joo, pitää tuohon laittaa vielä se yksi pätkä lisseä.
Ostin sitten tuommoisen Alaskan millistä kiinalaisen versio. En tiedä, onko se yhtä parempi se heittävä se alkuperäinenkään. Mä tein USA vai Kanada vai missä ne tekee sen, mutta... Menis pari kertaa mennä heidän, mutta korkeutta sijaittaisi. No, en kuitenkään särkenä vielä. Nyt ruvetaan kokkelemaan. Ajaanko minä noihin kiinnityspultteihin? Tuo 50 euron terä. Toivottavasti en. Kokeillaan. Rahaa tässä ihmetteli, että tuo kisko alkoi vutkuilemaan. Veteli vaikka mihinkä suuntaan, että mistä moinen johtui. Sehän johtui siitä, kun pistin sen jatkopätkän tuona ja sitten tuon välipienon ja siirtelin, niin enpä muistana välipienon ja jatkopätkin pulttiin mutterata kiriste kunnolla. Purkatu tuosta. No, silmä kätteen ja Eenikosta ehtimään niitä ja pistämään paikalle ja kiristelemään. Sitten se taas homma jatkuu.
siinä on ensimmäinen slice vedetty. Aika hyvin mennä toki mä asten ketju. Nyt sitä voisi ruveta vaikka vetämään tota, tai sitten minun pitää kiääntää se. Ruppuinko vetämään tota tuppilankkua tällä auttaa. Sekin on yksi vaihtoehto. Tai sitten mä sen kiänän ja kantto sen toiseen suuntaan. Ja tuolla samalla sijäjällä. Niin mä tajan teen. Se on sen tota oikeastu. Joo. Kyllä sit. Kyllä sillä suopi tämmöset pätö. Vähäset saattuu. Joo, sitten on 3 kappaletta tuommoisia tuppilankkuja. Katsotaan, mitä me sitä keksin. Pitää pistää tuonne liiterin puolelle tuonne laittu. Siellepähän ne kuivaa. Tuonne noin. En kyllä tiedä, mikä on paksuus, mutta jottahan se on. Tuossa on mulla mittaja. Paljonko se on? On 15. Joo. Ei nyt tullut ihan sitä. En kyllä tiedä perkele, mitenkä se kun. Mulla on tuota näin se olis 4-8-50, mutta tuota en tiedä. Paljonko mä näen? On se perkele. No ei se haittaa.
No, siitä pitää sitten sirkketin läpi työntää, jos ei ottaa tarvittua. Siitähän suopii. Siitähän suopii. Kyllä tämmöisessä hommassa on ihan hyvä vehe on tuo, mutta aika paska, kun se on tuolla alla. Täällä on parempi pöytä. Niin käpi se leikkää. Joo. Kyllä. Sitten minä näistäkin jottattiin. Näistä pölökkyistä. Paskahussi lattialaatto. Se voisi olla vaikka. Tuonne pitäisi tehdä paskahussi. Tuossa on elementit. Tuonne noin. Joo, niin on. Minä näistä tien paskahussi jotta mä kerran tehdä. Pitää lopettaa tämä leikki tältä päälle. Heppaa. Meinasin lähteä pois, mutta en mistä lähtenäkään. Se oli tuo näre. NS-tukki, mikä sillä yhdessä videossa kävin sitä mittailemassa silloin koronan jälkeen. Arvo, että ajetaan tämä tästä vielä. Tuossa vähän on vähän haukkas, kun oli nuo, millä tuo ohjuri tullut kiinni, niin nuo pultit, niin pelotti, että tuota ketju mennä siihen. Mutta tähän kyllä pitää minun tehdä saappulunat. Ottaa 2,5 laottoa pätkät ja 20-stekin laottoa ja sitten 50 tänne liikasi ja mitä sitä tarvittaa. 3,2 voisi olla. Vaneerista tehdä sappuna tuohon helppo se jätti. Aina vakion mitoille. Ei tarvitse vekslän. Lähtemisen pois, että välistä lähtee. Näin täytyy tehdä. Helvettikke tuossa ruuvalle ja paikallaan samaan aikaan. Näin on tehtävä etittävä semmoista laavan pätkät. Sappulunat niin sanotusti. Soppo maistuu tässä hommassa. No, semmoista se on.
Joopa. No. Siinä vähän on tuommoinen. Tuo loppupia mä en vähän mennä tekemään, mutta ei se nyt haittu. Tuossa. Pitää varmaan sirkketin läpi työntelen noin sitten. Jään kantit poikki. En kehtoo tuolla ruveta ensimmäisestä tuolla ajaa, mutta levompi on laitto ohjuri tuohon ja työntää sirkkelille käsi semmosella mitalistose niin sanotusti. Joo, kyllä se jaksaa 500 Iivari. Ja hyvin 20 laipalla tota. Ai ja. Ei siinä on mitään, mutta purun määrä on valtava. No onhan se selvä. Onhan se selvä. Mutta sille minä ajan ennusta lankkua, että jos lautoa ajan, tulla liian paljon purua. Laavat osto kaupasta sitten. Lankkuja voin tehdä noista. Vähän näyttäisi, että on kaitasia. Mutta ei se haittu. Paskahuussi ja aetta ja sauna ja tämmöisiä. Jos rakennukset on tämän näköisiä, niin ei se nyt tarvi olla priimmosen puutavarakka. Jaa, jos sitä nyt lähtisi tekemään halakokuormaa autta, että se pitää näin iltana kylyppää. Niin tarkalleen mä polttopuutti mulla liiterissä, että perjantai-iltana loppu puut. Ei se mitään. Onneksi on puuta tuon pressun alla vielä muutamaksi vuodeksi. Nähdään sitten joskus juhannuksen. Heppa.